taas, nyt on jakso 3 menossa ja nyt me otettiin Helena Haaparannan kanssa tämmönen Skype-meetingi. Terve Helena! Terve! Tervetuloa oikein lämpimästi tähän jaksoon. Mäpä kuulen meidän suoraan asiaan ja kysynpä, että mitä sulle nyt kuuluu näin koronan keskellä? Kiitoksia ensinnäkin kutsusta. Ihan mahtavaa olla täällä pamisemassa sun kanssa. Mitäs tänne? Etätyöskentelyä, etäopintoja, päätoimisia musiikin tekemisen ja tuottamisen opintoja ammattikorkeassa ja niin, oman artistipolun rakentelua, baby steps. Tuossa oli joku viikonloppu sitten niin elämäni ensimmäinen Twitch-konsertti muun muassa. Joo. Jännittävää. Siis mähän olen seurannut sua somessa aika tiuhasti ja sitten me jutellaankin Helenan kanssa päivittäin melkein. Eli kaikki nämä sun edesottamukset eivät ole menneet multa ohi. Ja siis täytyy nostaa hattua, että sä oot ihan järkyttävän aktiivinen ollut nyt kaiken tämän keskellä. Ja tosiaan Helenalla ja mullahan on vähän pidempi historia myös. Meillä on ollut yhteistä bändiä. Sillain, ei olla oltu samaan aikaan, mutta niinku... Hei, otatko tästä pallon? Sitten minä olen heittänyt, sit Sara. No, kiitos. Joo, tehdään, hoidetaan homma. Mikä se hitto se tämä on? Kiitos. Elikkä on ollut Grimfallia ja Fear of Dominationia ja kaikkea näin. Sulla on myös järkyttävän pitkä ura laulaja, muusikko kaikessa mahdollisessa. Niin haluatko sä itse niinku vähän valottaa, että miten sä oot niinku päässyt tähän hetkeen asti nytten sun juurikin puhuit siitä artistipolun rakentamisesta ja kaikesta muusta, niin ihmeessä. Joo. Haluatko vähän valottaa? Totta kai. Siis mullahan on, kuten totesitkin, niin vuosikausien niin kuin, historia erilaisissa bändeissä. Ja mä koin pitkään, että ne on mulle se semmoinen niin kuin tosi luontainen paikka operoida. Ja sitten siellä ehkä jossain sydämen sopukassa kyti sellainen ajatus, että ehkä sitten joskus jotain soolojuttua. No sitten olen aina ollut aika lahjakas nainen hankkimaan itselleni burnoutteja. Joo. Eli bönareita, kuten kotoisasti heitä kutsun, rakkaalla lapsella monta nimeä. Ja no nyt ei ole vähän yli 4 vuoteen kuulunut yhtäkään, että olen sen verran niin kuin hyvin osannut pelata korttini ja rakentaa sellaisen balanssin elämääni, että pysyn terveenä ja työkykyisenä, mikä on tärkeintä tässä yhteiskunnassa tietenkin. Siis lukuisien burnouttien seurauksena mä totesin, että mähän olin parhaimmillaan jossain 3-4 bändissä samaan aikaan. Ja se oli aivan niin kuin, se oli todella kuormittavaa. Mä saatoin tehdä siinä niin kuin vielä jotain normaalien ihmisten päivätöitä kyljessä. Ja viikot veny sellaisiksi 90-tuntisiksi parhaimmillaan. Ei sellaista tahtia jaksa kukaan. Ehkä jotkut jaksaa, good for them, mutta ei ole tällaisen herkän taiteilijasielun hommia ne sellaiset. Ja sitten jossain vaiheessa jäi päiväduunit. Bänditoiminta rupesi niinku tipahtamaan mun elämästä, että mä tein ihan päätöksiä ja lähdin muutamista akteista, joihinkin sitten myöhemmin vielä hetkeksi palatakseni, kuten ehkä jotkut seuraajat tietää, mutta tällä hetkellä on se tilanne, että aktiivisia bändejä on oikeastaan vain yksi, että tuo meidän kansanmusiikki kautta miksi häntä kutsuisi rakkaaksi lapseksi. Joka tapauksessa tämä yhtyeemme Helo, jonka kanssa viime kesänä valmistelimme EP:tä, joka on vielä valitettavan kesken, että se täytyisi vielä leipoa valmiiksi ja sitten laittaa uunista ulos maailmalle. Mutta joka tapauksessa, sanotaan, mulle tuli mun elämäni ensimmäinen kunnon sydänsärky tuossa vajaa 4 vuotta sitten. Ja sen seurauksena mä huomasin, että mun on oikeasti keskityttävä nyt niin kuin biisin tekoon. Ja sit mä jotenkin onnistuin selittämään itselleni 3 vuoden ajan melkeinpä, että joo, en minä kato enää laula, että minä teen niinku muille biisejä ja opettelen tekemään niinku muille ja A&R-hommat kiinnostaa. Ne kiinnostaa kyllä edelleenkin, että jos tarvitsee A&R, niin saa soitella. Mutta siis silleen, niinku, että
mä en tajunnut sitä, että mun pitää laulaa itse omia biisejäni. Ennen kuin sitten opettajajohtoinen oppija, kun olen Metropolian biisinteon lehtorimme Jere Laukkanen niin opettaa meille tosiaan biisintekoa siellä, musiikin tekemistä. Ja hän sitten antoi meille tällaisen kotitehtävän, että kirjoittakaa pastissikappale, tuijottakaa jotain joko biisiä tai jotain bändiä tai artistia ja tehkää siitä pastissibiisi. Ja tehkää se silleen, että teette sen itsellenne laulettavaksi. Että ette sotke mitään muita artisteja siihen soppaan. Että ette tee sitä esim. Sen artistin, josta teette sen, niin sen laulettavaksi tai kenenkään muun, vaan että teette sen itsenne laulettavaksi. Joo. Ja mä tein sellaisen CMX-pastissin. Ja se oli ensinnäkin ihan hirveän hauska tehtävä. Ja sen myötä mä tajusin, siis sen koulutehtävän myötä mulle valkeni se, että ei juman kekka, ketä mä huijan, ketä mä petän. Mun on pakko laulaa itse omia biisejäni. Mitä tämä on? Mitä tää rimpuilu tässä oikein on ollut? Se oli hirveän hauska valaistuminen. Ja sitten kun mä rupesin tätä niin tietenkin ääneen iloitsemaan tuttaville ja ystäville, ja sitten se tuli silleen, niin semmoisia ymmärtäväisiä katseita vastaan, että Helena, me ollaan tiedetty tää kyllä jo niin kuin aika pitkään me muut. Että tosi kiva, että sullekin valkeni. Nyt mä herkistyn täällä ihan. Tää on mulle tosi iso juttu oikeasti. Siis se, että mä tajusin sen, kaiken sen semmoisen ämpyilyn jälkeen. Niin se kirjoitan muille oikeasti se ydin. Niin kuin ihan oikeasti. Todellakin. Koska sekin, että sulla on aivan jäätävä osaaminen, sulla on jäätävä sielu sun lauluäänessä. Niin sehän olisi aivan järjetöntä, että sä lakkaisit laulamasta sillain, what is this sorcery? Ei kuule. Niin silleen, että joo, minä vähän jotain freelancer-keikkoja, hääkeikkoja, jotain voin tehdä kavereille. Ei. Come on. Silleen, ja who are you kidding? Ja siis ihana, että tää selvisi. Ja sen jälkeenhän se on ollut sit niinku jännää, että niin, että kyllä mä noissa bändeissä on vedellyt ja on kokenut konkaria tällä viisiin, mutta mitäs tätä niinku soloartistiuraa rakennetaan? Niin. Nyt mä oon tässä niinku jelpannut ja ääräillyt vähän niinku kavereitani ja muita tämmöisiä aloittelevia artisteja ja sparrannut heitä ja mentoroinut heitä. Mutta mites tää oma napa, että miten tätä sparrataan ja miten tämän kanssa tehdään. Ja siinä vaiheessa hyppäsi kelkaan sit niinku, ihanasti saatiin koulun kautta tämmöisiä mentoroitin tunteja ottaa niinku koko kevään ajan joltain mageilta tyypeiltä, mitä löydettiin ja jotka suostu auttamaan, niin mä sain avukseni ensinnäkin toissa kevät. 2019 vai? Ei siis 2020. Niin, kato, kun nyt on tämä kevät. Joo, aivan. Joo, okei. Okay. No, me ollaan keväässä jo, okei. Joo. Nyt on kevät, siellä paistaa aurinko. Okei, selvä. Joo, siis ajantaju on aika mystinen, mutta siis se oli joulukuu 2019, kun mä ymmärsin sen, että mä sain sen tehtävän. Se oli just ennen joulua ja siitä on hyvä laskea. Eli joo, kyllä, kevät 2020. Ja mua auttoi siis biisintekijä, aivan huikea sanottajanero ja artisti itsekin, Timo Kiiskinen. Ensinnäkin mentoroi mua niin kuin sanottamisessa. Hän on siis legenda, jos ette tiedä, niin muun muassa, niin kuin, siis voi hyvänä aika, Ukko Metso on hänen käsialansa. Okay. Että on herra isoherrastakin. Ja anyway, kiitokset Timpalle, ihan mahtavaa koutsausta sain sieltä. Ja sitten ehkä niin kuin vielä tavallaan käytännössä merkittävämpänä tekijänä siinä sopassa oli se, että mä sain myös Riku Mattilalta, joka on yksi Suomen niin kuin parhaita tuottajia ja myös työskennellyt pitkään Major-yhtiöillä ja tälleen näin, niin mä sain sellaista käytännön niin kuin A&R-perseelle potkimista niin sanotusti, että mä menin sinne silleen niin kuin itku kurkussa, että vittu, mä rakastan tätä ja tätä ja tätä ja tätä genreä ja mä haluan tehdä pelimusaa ja mä haluan säveltää runoihin ja sit mulla on tää bänditoiminta ja sit mulla on tää kansanmusapuoli ja sit mulla on pari biisiä täällä. Et mitä mä teen näillä? Joo. Ja hän oli ensimmäinen ihminen, joka sanoi mulle, että Helena, se on ihan okei, että sun viuhkassa on monta niin kuin saraa. Hehe, no niin, see what I did there. Mut joka tapauksessa. Tämä ei ollut käsikirjoitettu, I promise. Joo. Huono huumori. Joo. Joo, niin
koska kaikki oli terättänyt sitä ennen jotenkin, että sun pitää niinku löytää se sun juttu ja niinku mennä sinne täysin ja unohtaa kaikki muu. Ja mä oon ollut silleen, niinku, että no anteeksi, mutta kaikki kiinnostaa, että mites ois. Ja hän antoi tavallaan, niinku, tai muistutti mua siitä, että mulla on lupa rönsytä ja olla kaikkea, mitä mä haluun. Mutta mun pitää valita, tietyllä tavalla valita niin kun se, tai löytää se ja tarkastella sitä, että mikä se Helena X sitten on se mun artistipolku. Että se on yksi niistä viuhkan osasista ja sitä voi rakentaa, vaikka kylässä olisi niitä muita asioita. Tavallaan, että se ei tarkoita sitä, että paletti on levällään, jos on niin kuin naruja hanskassa niistä eri alueista, eikä välttämättä pysty päättämään, että nyt teen vain ainoastaan tätä yhtä asiaa. Mutta joka tapauksessa hänen kanssa sitten ruvettiin yhteistyöhön ja mä rupesin stormaamaan biisejä ulos ja hänen kanssa kuunneltiin niitä ja rupesi vähitellen hahmottua se, että mikä otus se Helena Haaparanta artistina siellä oikein onkaan. Ja ensimmäisiä biisejä mä rupean tuottamaan niin kun, harkitun ja huolella valitun kollegioni kanssa, tai tiimini kanssa, jonka kerään ympärille, niin itse aion olla tällaisena niin sanotusti executive producerina siinä, koska mulla on myös niin vahva tuotantokorva, että mä en voi antaa mun lempilastani pelkästään jonkun toisen niin kuin taiteellisen päätäntävallan alle, että nyt sinä tuotat minun albumin. Että totta kai mä kysyn apua kokeneemmilta ja mahdollisimman monilta korvilta, mitkä mun musaa haluaa kuulla, mutta mä haluan, että se on mun projekti. Mutta mä tiedostan myös sen, että mä tarvin apua, eli sen takia mä aion kerätä siihen kyllä sit tiimin ympärille. Noin lyhyesti. Joo, siis aivan siis täydellistä. Tää oli silleen, että mä esitän kysymyksen ja sä hoidat loput. Mutta se, että mä en ole niinku huolissani ollenkaan tästä sun oma artistiuran rakentamisesta, koska sulla on justiinsa jäätävä kokemus eri genren bändeissä ja nyt sä oot siellä opinahjossa juuri oppimassa vielä lisää ja mun mielestä tämä oli se ehkä kaikista kullanarvoisin oppi sulle, että sulla on oikeasti myös lupa ja oikeus ja kaikki mahdollisuudet tehdä sitä tai etsiä se, että kuka sä oot oikeasti ja miltä sä sitten loppujen lopuksi itse kuulostat. Ja tää on niinku, yritän olla kiroilematta paljon, mutta siis todella innostavaa, koska kun mä oon kattellut sun menoa kaikki nämä vuodet, niin siis kun susta löytyy myös niin monia puolia, niin mä oikeasti toivon, että se jotenkin, tai mä en tiedä mitä siellä, no okei, kysytään sulta, että miltä se niin kuin Helenan oma musiikki kuulostaisi, että jos nyt ollaan kuultu sulta just poppia ja kansanmusiikkia ja metallia ja ihan niin kuin mitä kabareeta ja operaa ja kaikkea. Jatsia. Joo, just näin. Silleen, että kaikki genret vaan laid all on. Joo, mitä se siis sanotaan niinku, että niin, aivan helvetin hyvä kysymys. Jos sä keksit vastauksen, niin mä palkkaan sut mun A&R:ksi. Siis, niin. Mitä se mun musa on? Edes laatikoita. Mikä on semmoinen ish-laatikko? Jos Eivör Pålsdottir, eli Eivör nimellä tekevä artisti, ja CMX sais rakkauslapsen, mä luulen, että se saattaisi näyttää jotakuinkin siltä, mitä on tapahtumassa, mutta tää on vaan haisu. Mä huomautan, että me aletaan tuottaa niitä biisejä vasta ensi kesän jälkeen, kesä, syksy. Et tällä hetkellä ne on mulla kännykässä pianodemoina. Siis silleen, että minä ja tässä sirputi. Ja siis he on tällä hetkellä siinä muodossa. Ja siinä muodossa mä pystyn niitä esittämäänkin, mutta biisejä ei ole esimerkiksi hirveästi niinku tarkasteltu silleen, että niitä nyt kiilotettaisiin esim. Jotain tiettyä tarkoitusta varten, vaan ne on aika raw muodossa. Joo. Ne on aika raaka materiaalina silleen, että melkeinpä sellaisena minä ne on tullut ulos pullahtanut. Joo. Ja käytännössä mä tiedostan sen, että se tuotanto ei ole pelkkää, että nyt rakennetaan joku hot trackit tuolle chikille, vaan olipas hienoa englantia. Vaan silleen, että oikeasti avataan ne biisit silleen siihen pöydälle noin ja sörkitään vähän, että mitä se sisältää, mitä siellä on. Joo. Eli ne saattaa, mitä näille voi tehdä. Joo, ne saattaa oikeasti silleen niin kuin kappaleina
niin kuin saada tosi paljon uusia syvyyksiä sit siinä vaiheessa, että kun mä pyydän esimerkiksi mun siis sanotaan nyt vaikka sanottamista niin kuin päätoimisesti tehneen ystävän niin kuin auttamaan mua kaivelemaan ytimet esille siitä mun kaikesta karjalaisesta rönsystä, mitä siellä on, hyvin runsasta tekstin käyttöä ja aivan liikaa sanoja. Ihmiset ei ehdi kuulemaan, mistä biisissä on kyse, kun siellä vaan niinku paku. Joo. Mutta joka tapauksessa siis, se on mielenkiintoinen matka. Et siinäpä sitten nähdään, että sitten kun näitä kappaleita aletaan tuottaa, että mä haluan myös antaa sellaiselle vapauden, sellaiselle mahdollisuudelle, että tavallaan kun sitoo lahjapakettia, paketoi sitä kauniisti, niin ei välttämättä päätä, että miten se nartsa siihen laitetaan, vaan antaa vähän niin kuin sen narun viedä, ja sitten siitä saattaakin tulla jotain ihan uutta ja hauskaa. Mä vaan mietin sitä, että nyt palaa vähän tähän koronavuoteen ja muuhun, niin ootko sä kokenut, että tämä viimeinen vuosi on antanut sulle kanssa enemmän aikaa rakentaa sitä sun uutta artistiminää tai niinku musiikkia ja muuten, että miten tämä viimeinen vuosi on siihen tähän koronan aiheuttamien muutoksien takia mennyt? Hyvä kysymys. Tietyllä tavalla se ensimmäinen kevät, eli viime kevät, eli viime vuoden kevät, me olemme tästä nyt samaa mieltä, niin se osoitti, että sieltä niinku tipahti tietyllä tavalla sellaisia aika jänniä asioita, mitä mä en olettanut mun mielen päällä olevan kuormittamassa, kuten esimerkiksi jatkuva FOMO siitä, että nyt jossain tapahtuu jotain kivaa ja minä en ole siellä nytten. Joo. Se kun yhtäkkiä missään ei ollut mitään, niin olipa semmoinen olo, että onpas täällä kotona kivaa. Ja se on muuten ihan totta. Alkoi esimerkiksi silleen niinku tietyt asiat täällä kotona ei ollut kivaa. Et mulla oli vähän erilainen floor plan täällä ja pikkasen silleen ahtaampi tää mun studiokolonen ja jääkaappi huris bassotaajuuksia tuossa ihan vieressä. On se edelleenkin lähellä, mutta hurisee sentään toiseen suuntaan. Niin, sitten täällä kotona on tapahtunut sellaisia muutoksia, jotka on sitten taas helpottanut workflowta ja sitä, että mä voin istua koneelle ja painaa rekkiä ja noin mikistä tulee ääni sinne koneelle. Kuin että silleen niin kuin lämmittää toista mikrofonia puoli tuntia ja sitten ehkä saada se idis ylös. Sen takia, koska mulla ei pitkään aikaa ollut mikkiä, minkä sai heti valmiiksi päälle. Aivan, okei. Niin ne oli aina siellä kännykässä ne demot. Ehkä siinä on myös se, että kun sen on tajunnut. Ja ne meni itse asiassa aika käsi kädessä, että eihän siinä mennyt kuin pari kuukautta siitä tajuamisesta, että nyt mun pitää tehdä musaa itselleni, niin sitten tuli tämä poikkeustilanne. Niin mä uskon, että vaikka ihmiset on tosi taitavia välttelemään sitä, mitä ne eniten haluaa tehdä, liittyy pelkoihin ja ylisuorittajuuteen ja perfektionismiin muun muassa, silti se oma fokus on ollut selvästi siellä omassa artistiudessa. Että nyt tämä on mulle merkittävää ja mä oon tehnyt päätöksiä ja vaikka mä oonkin innostuva helposti aina muidenkin progiksista ja Helena, pystyt sä auttaa mua tässä? Joo, no vähän semmoinen yes girl tietyllä tavalla, niin kuin ei sen takia, että niin kuin olisi ovimatto, vaan sen takia, että aidosti rakastaa kaikenlaista musaa, tykkää ihmisten kanssa tehdä töitä ja mielellään lähtee messiin ja sitten yhtäkkiä kalenteri on turboahdettu. Joo. Niin mä oon sieltä nyt niin kuin tehnyt itseni kanssa tällaisia biisintekotreffejä ja sitten ihan semmoisia niin kuin itseni kanssa muutenkin olemisaikoja, että nyt tuo on minun vapaapäiväni ja minä en silloin tee töitä, en edes artistipolkutöitä, joten sen takia on sitten ollut valittava myös niin kuin erillinen päivä kalenterista silleen, että tämä on Helenan artistipäivä, että niin kuin, vain Helenaa. Tästä itse asiassa täytyy kääntyä vähän tänne haastattelun loppupuolelle, niin sä ihan hyvin itse tuossa johdattelitkin vähän siihen ajatukseen, että mitä se tulevaisuus nyt sitten olisi ja miten sä itse koet niin kuin tässä sun omassa arjessa, sun oman artistipolun rakentamisessa, ihan missä tahansa, niin mihin suuntaan tämä nyt olisi menossa, mitä sä oot itse tekemässä? Tuossa nyt voisi olla ehkä sitä, että sulla on syntynyt just se pieni idean siemen siitä, että voisit tehdä lisää striimikeikkoja, mutta onko jotain muita ajatuksia? Niin,
Öö, Maailmantilannetta on paha ruveta arpomaan, mutta yksi Mm. syy siinä, että mä investoin rahaa ja aikaa niin kosolti näiden striimihommien opetteluun, oli se, että vaikka tämä kyseinen pandemia loppuisi kuinka pian ja saataisiin aisoihin, mitä ei muuten saada välttämättä kauhean pian, mutta vaikka se loppuisi, niin kuka tietää, koska tulee seuraava. No Et se. nyt tämä on koettu ja ihmiset on tällä hetkellä sen verran, tai ei tällä hetkellä, vaan ylipäätään näinä aikoina tavallaan niin vapaita liikkumaan, sanotaan vuosi sitten, että ihmiset ihan helposti tuosta noin vaan lensi Amerikkaan ja takaisin ja kävi Kauko-Aasiassa vähän syömässä ja nauttimassa rantaelämästä ja tuli sitten takaisin. Et ihmisestä on tullut niin globaali tietyllä tavalla ja se on ihanaa ja sitten se on myös vähän pelottavaa sen takia, että me myös pystytään levittämään tosi nopeasti kaiken näköisiä pöpöjä, mitä lähtee tulemaan. Niin se, että mä koen, että mun on artistina ja musiikintekijänä ja myös niin kuin ylipäätään henkilökohtaisena ihmisenä, niin kuin privaatti-Helenana, niin mun on sopeuduttava siihen. Ja tietyllä tavalla, niin, kodista kannattaa tehdä aika kiva ja mahdollisimman hyvä paikka olla. Ja samoin siitä, mun mielestä siitä, että tavallaan extend your living room sinne internettiin. Että tässäkin me puhutaan, kun niinku oltaisiin melkein naamakkain. Ja sitten esimerkiksi, no mä oon nyt hurahtanut viime päivinä tuohon Clubhouseen, mutta mä oon ollut siellä niinku keskustelemassa ääneen ihmisten kanssa, joita mä en ole aikaisemmin tuntenut. Ihan niin kuin mä olisin jossain jonkun yhden kaverin kotibileissä, missä mä en tunne ketään ja pitää verkostoitua. Ja kaikkea tällaista näin. Uutta happeningia löytyy, kun menee vaan ja etsii ja on auki sille, että mitä saattaa sieltä löytyä. Se vaatii kyllä paljon rohkeutta, siis täytyy sanoa. Internet on aika iso maailma, mutta pakkohan sinne on toinen jalka vähintäänkin niin kuin upottaa, koska muuten mä voin olla mökkihöperttyä täällä himassa ihan yksinäni. Et jos mä en uskalla tavata, mähän kuulun riskiryhmään itse, että mä en uskalla ihan oikeasti hirveästi tavata ihmisiä. Senkin takia me hoidetaan tää tällainen etänä, eikä naamakkain, kun ei muuten hirveästi tavata livenä, niin se, että jos mä en uskalla tavata livenä ihmisiä, niin kyllä mun sosiaalisena ihmisenä pitää kuitenkin jotain kautta niitä ihmisiä tavata. Joo. Niin sit se on siellä laajennetussa olohuoneessa niin sanotusti. Just näin. Ai että. Ei, mutta kiitos oikein lämpimästi Helena tästä kaikesta. Mä joudun nyt lopettelemaan, koska muuten tulee liikaa editoitavaa mulle. Hei, kiitos ihan tuhannesti, Sara. On ollut aivan ihana hölpöttää sun kanssa ja tavata tällainen niin kuin laulamiseen liittyvissä ja artistiuteen liittyvissä asioissa. Nämä on tosi merkityksellisiä itselle ja toivottavasti joku kuulijakin, sun seuraaja ja katsoja saa näistä jotain irti. Joo, mulla on vähän sama. Ensisijaisesti tein tämän itseni ja sitten meidän niin kuin, takia, mutta jos joku saa tästä vielä lisää irti, niin se on vaan tuplabonus. Mulla on muuten idea, mikä mä ajattelin, että mä esitän sulle. Sä voit leikata tämän joko pois tästä tai jättää tänne, jos haluat. Mutta eiköhän tehdä joku yhteinen live jossain vaiheessa myös. Oho, siis niinku, että laulettaisiin. Joko, tai sitten että hölpöteltäisiin niinku ihan tosta vaan kuule lähetys päällä ja tällä viisi. Joo, koska ja siinä vaiheessa, kun on ehkä vähän turvallisempaa tavata, niin voidaan myös musisoida toki yhdessä. Sä voit tulla tänne ja mä voin säestää ja sä voit pistää laulaen ja mä voin laulaa sulle stemmulit ja mitä keksitäänkään. Mä oon muuten nähnyt niitä versioita just sen latenssin takia, että kitaristi soittaa siellä jossain ja sit laulaja laulaa sen päälle. Ja sitten se videoidaan. Se oli vähän semmoinen, wow. Toi etänä Zoomin kautta musisointi on vähän, siinä on noin puolinuotin pituinen viive. Että jos sä aloitat nyt, niin mä tuun mukaan nyt. Ja kaappeita ehkä voidaan vetää, jos oikein tempo löydetään. Joo, voi lue. Sanotaan tähän väliin heipot meidän katsojille ja sitten voidaan jatkaa Privan puolella. Joten kiitos kaikille. Mä laitan tähän alas nyt tosiaan Helenan kaikki linkit, mitä ikinä Helenasta lähteekään, niin voitte käydä katsoa sitten, että mitä Helenalle kuuluu ja hänen artistipolulleen. Niin ei siinä.
mahdollisimman hyvää kevättä kaikille. Just Moro! näin. Just se, kohti kesää voittoa. All right. Hei hei! Moikkuu!